Miten sukkahousuista tuli vapauden symboli? Alun perin sukkahousut oli aatelimiesten vaate, joka sitten viesti valtaa ja statusta. Naisten suosioon sukkahousut tulikin vasta 60 vuotta sitten. 1900-luvun puolivälissä nailonsukat olivat suosiossaan ja niitä pidettiin naisellisuuden huipentumana sukkanauhojen kanssa. Ensimmäiset sukkahousut kehitti Allenkant vanhempi, sillä hänen raskaana oleva Glenna vaimonsa valitti sukkanauhojen epäkäytännöllisyydestä. Tällöin Allen keksi yhdistää nailonsukat alushousujen kanssa. Ensimmäiset sukkahousut lanseerattiin vuonna 1959, tosin suosittuja niistä tuli vasta joitakin vuosia myöhemmin. Nimittäin minihameet tulivat suosionsa Euroopassa eikä sukkanauhat enää toimineet niiden kanssa, joten sukkahousuista tuli täydellinen asuste minihameiden alle. Sukkahousujen ajoitus oli siis täydellinen, koska ne mahdollisti naisille vapaampaa pukeutumista, että myöskin se symboloi uutta vapaampaa naiskuvaa. Myöhemmin sukkahousuista tuli arjen perusvaate ja näistä aarteen sukkahousuista maailman mukavimmat sellaiset.